Moikka! Mä oon Oula Tolvanen, mä toimin yhdistyksen jokitalkkarina. Ja tänään ollaan täällä Nurmijärvellä Koiransuolan ojalla, eli täällä Luhtajoen latvavesillä. Mun tehtäviin jokitalkkarina kuuluu muun muassa virkistyskäytön edistäminen tässä Vantajoen vesistöalueella ja sitten kalataloustutkimukset ja erilaiset kalatalousasiantuntijan tehtävät. Ja tämmöisiä keskeisiä hommia, mitä me ollaan tehty yleensä, on kalastuksen valvonta perinteisesti aiemmin, sitten melontareittien raivaus ja sitten tämmöisten aiemmin kunnostettujen, etenkin viranomaiskunnostettujen koskien ja niiden kunnostuskohteiden kunnon kartoitus ja sitten etenkin soraikkojen huolto. Ja sitten näiden kunnostuksien ja soraikkojen puhdistuksien lisäksi niin me tehdään paljon kala-aiheisia tutkimuksia etenkin vaelluskaloihin ja meritaimeniin liittyen. Ja Luonnonvarakeskuksen ja Kala- ja vesitutkimus Oyn kanssa tehdään. Meillä on nytkin yksi hanke käynnissä ja päättymästä on monivuotinen. Ja sitten tehdään ihan koneellisia kunnostuksia tuossa Vantaanjoen ja Keravanjoen koskilla siellä. Esimerkiksi Myllykoskella tehty paljon viime vuosina.